Jarkko Mihailov, 29 vuotta, Tuusulassa asustelen tällä hetkellä pienen perheen kanssa. Avovaimo ja reilu 1,5-vuotias poika siellä isiä kotona odottelee. Iskä kävi, kun mä olin pieni, kuntosalilla ja oli myös painot kotona. Saattaa olla, että sieltä semmoista pientä kipinää lähti tähän salitouhuunkin. Mutta niin sieltä ihan alusta asti niin yleisurheilua on tullut harrastettua, jonkun verran kilpailtua, pesäpalloa, uintia. Et siinä ne on ne urheilulajit, mitkä on ollut ennen tätä kuntosaliharjoittelua. Mutta aika lailla monipuolista liikuntaa kuitenkin. Classic bodybuildingistä kiinnostuin sillä lailla pikkuhiljaa, että aikoinaan oli tuo miesten fitness. Silloin kiinnostuin niistä kilpailuista, mutta koin, että en ollut valmis vielä sinne lavalle. Silloin ehkä ei ollut tietämystä tarpeeksi asioista, ei ollut lihasmassaa, ei ollut rahkeita dietisuunnitteluun. Se siirtyi sitten vähän ja tuli sitten tämä classic bodybuilding. Ja ihan ensimmäiset kisatkin olin katsomassa kyllä. Heti se ei syttynyt silloin, että ehkä vierastin sitä poseeraamista alussa vähän. Että se kumminkin oli se ero miesten fitnekseen jonkunlainen, että se fitness kiinnosti aiemmin enemmän, mutta sitten se loppui se laji. Mutta nyt sitten on tullut uusi tuleminen tavallaan, että se fysiikka kiehtoo vaan niin paljon, se lihasten kasvatus ja muu. Ja itsellä ei varmasti rahkeet pidemmälle riitä kuin tähän classic bodybuildingiin, että kyllä tämä on se mun juttu, jos jotain tämmöistä keholajia kokeillaan, niin se on tämä. Mun treenit off-seasonilla on aika raskaita. Jako on ollut niin sanottu 2,5-jakoinen, eli ylä- ja alakroppa on jaettu vaan niin kuin kahteen, ja sitten siinä on ollut semmoinen paikkopäivä käsille ja olkapäille, tai jollekin, jos joku lihasryhmä on saanut vähän vähemmän duunia sitten sen viikon aikana, semmoinen. Paljon perusliikkeitä, raskaita perusliikkeitä, kyykkyjä, punneruksia, dippejä, soutuja, ja sitten 2 kertaa viikkoa menee keho ympäri, toisen kerran vähän lyhyemmillä sarjoilla painottaen semmoista voimapuolta ja toisen kerran sitten vähän pidemmillä pumppaille. Et sellaista se offikadereeni on ja dietille lähdettiin aika lailla samalla tavalla, mutta jako on jouduttu pikkusen pilkkomaan tässä dietin edetessä. Ensin 3-jakoseksi ja sitten nyt tässä dietin viimeisellä 4:nneksellä ihan 4-jakoseksi. Mutta sekin vedetään 2 kertaa viikkoa, että puntteja on nyt tullut 8-9 kertaa viikkoon, että 2 reeniä päivässä. Off-seasonilla aerobiset on aika vähissä. Jotain semmoista hyötyliikunnan tyyppistä pyöräilyä, kauppareissua pyöräillen tai jotain tällaista offilla, mutta hyvin vähissä on se varsinaisen aerobisen niin kuin harjoitteleminen. Sitten dietillä ensimmäinen 1/4 meni aika vähällä, että varsinkaan aerobisia ei ollut, mutta sitten tuommoisia kovatehoisia intervalliharjoituksia, ihan 8-12 minuutin kovatehoisia harjoitteita aloin tekemään siinä ensimmäisen 1/4 loppupuolella, viikossa 2-3 semmoista. Sitten niitä on lisätty tässä dietin edetessä ja nyt tämä viimeinen 1/4 niin on tiputettu pois nämä intervallit ja sitten kun kuntosalitreenien määrä on kasvanut, niin ne on korvannut sitten ne, että se kulutus tulee sieltä kuntosaliharjoittelun kautta ihan. Offillakin pyrin aina sen viikon verran syömään aika puhtaasti, eli jos mä syön 5-6 päivää puhtaasti, niin siinä on sitten yksi semmoinen päivä, johon mä pakkaan kaikki herkut. Eli sen saman päivän aikana sitten taas mennään puhtaasti. Siellä on ihan perus jauhelihat, paistijauheliha, kanaa, raejuusto, rahka, protskujauheet, hiilarilähteistä, täysjyvä riisi, täysjyvä pasta, hedelmät, kaurapuuro. Ne on niitä mun ruoka-aineita, mitä tulee käytettyä nyt myös dietillä, mutta määrät muuttuu. Ja sitten nyt dietillä on sillä tavalla, että matalilla hiilareilla mennään, tai alussa mentiin aina semmoinen 6 päivää, välillä 9 päivää. Sitten tankattiin tarvittaessa, kun alkoi olla tyhjä olo, vähän enemmän hiilihydraattia. Ja nyt sitten loppupuolella, dietin viimeinen 1/4, niin tankkauspäiviä on ollut 2 viikossa. Eli 2-3 päivää tosi matalilla hiilareilla ja sitten siihen hiilaritankkauspäivä ja taas matalilla hiilareilla. Tälleen on mennyt. Ruoka-aineet on ollut samoin.
Joo, poseerausharjoittelusta semmoista. Se on ollut mulle tosiaan se vierain juttu tässä koko hommassa, että sitä on tullut tosi vähän tehtyä. Siis ihan jos puhutaan, että jokainen peli edessä joskus poseeraa, niin se on ollut mun osalta todella vähäistä. Että siihen on joutunut nyt panostamaan. Ja harjoittelu on ollut ihan dietin alusta asti tuolta toukokuusta. Kerta viikkoon ihan ohjattua poseerausharjoittelua. Sitten siihen omat satunnaiset harjoittelut päälle pari kertaa viikossa. Et se on kumminkin niin iso osa sitä lavalla olemista, tai se on, kaikki on sitä poseeraamista silloin, kun ollaan lavalla, niin sen täytyisi olla kunnossa. Että kyllä sitä on reenattu, mutta varmasti enemmänkin olisi voinut vielä reenata. Kun mä lähdin tähän diettiin toukokuussa, niin mun ensisijainen tavoite oli sellainen, että kun mä seison siellä line-upissa, niin mä en erotu sieltä negatiivisesti niin, että joku ajattelee, että tuo ei kuulu tuonne, tai minkä takia tuo jätkä on tuolla. Semmosia, mä en halua, että kellekään tulee semmoisia ajatuksia. Ja nyt sitten, kun ollaan näin lähellä Turkua, Turun kisaa, kunto on edennyt tosi hyvin aikataulussa ja näyttää näin omaan silmään, joko ensikertalainen, niin ihan siltä lavakelpoiselta, että Turussa 10 parasta pääsee esittämään vapaa-ohjelman, niin uskallan sanoa nyt, että se on ainakin mun tavoite, että mä pääsen sen vapaa-ohjelman esittämään. Sitten tuonne siitä Lahteen lähdetään kattoo. Sinne tulee sitten muutama kova nimi sieltä, ketkä ei Turussa edes kilpaile. Finaalipaikasta on ihan turha puhua, koska ei voi tietää, missä kunnossa muut ihmiset on. Mutta olisi se mahtava vapaa-ohjelma sielläkin esittää.